Ja tämä koskee työntekijöitä, jotka on 58-67-vuotiaita. Ja tällöin työnantajalla on velvollisuus pyrkiä järjestämään nämä työt siten, että tämä työntekijän toive osa-aikaisuudesta onnistuisi. Ja tämä työajan lyhentäminen, niin se pitäisi sitten sopia, miten se toteutetaan. Pitäisi ottaa sekä työntekijän tarpeet huomioon, että sitten tämä itse liiketoiminta ja sen järjestelyt. Ja TELissä on sitten tarkemmat edellytykset vielä, jotka liittyy tämän osa-aikaeläkkeen järjestämiseen. On ansioiden ja työajan lyhenemiseen ja vähenemiseen liittyviä vaatimuksia ja myöskin erilaisia tarkentavia säännöksiä, muun muassa, että tämä yhtäjaksoinen poissaolo voi olla maksimissaan 6 viikkoa työntekijällä. Sitten on osatyökyvyttömyyseläke on yksi vaihtoehto, joka on myöskin tällainen velvollisuus, että työnantajan on pyrittävä sijoittamaan tämä työntekijä, jos tämä työkyky on alentunut vähintään 40% ja on olemassa sitten tätä koskeva päätös. Ja tietysti työnantajan täytyy kartoittaa tarkasti tämä tilanne, mutta aina käytännössä sitten tämä uudelleen sijoitus ei onnistu tai tämä osa-aikaisuus, sen järjestäminen ei ole mahdollista. Ja silloin sitten saattaa tulla tilanne, että tällainen, jos kyseessä on tosiaan pitkäaikainen ja olennainen työkyvyn aleneminen, niin sitten se voi olla, että siitä saadaan irtisanomisperuste jopa. Mutta ne on aina tapauskohtaisesti ja varmasti välillä aika vaikeitakin kysymyksiä. Se on periaatteessa kaikkein vaikeimpia tuoja tuolla osa-aikaeläkejuttuja. Ne on nykypäivää ja niitä tulee liian usein ja niin. Ne on aika problemaattisia, kun on vielä yksipuolista työtä tarjolla eikä pysty tekemään vasta työntekijätehtävissä. Joo. Niin tässä on osa-aikaeläke, niin kun näkee, että naapuri on päässyt osa-aikaeläkkeelle ja itse pitää päästä, ja kun ei ole mahdollista, niin sitten vitatetaan ja mietitään kaikkea. Ne on myös tehty sitä ketään. Niin tuntuu muuten, että on epäoikeudenmukainen kohtelu. Niin varmasti. Noi on niitä, mitkä tulee sitä mukaan, kun meillä nämä hiukset harmaantuu. Niin, ja ne lisääntyy vaan sitten. Ja samalla pitäisi ihmisten pysyä kauemmin työelämässä, niin sitten sekin lisää sitä, että näihin törmää enemmän. Sitten on olemassa mahdollisuus siihen, että työntekijä haluaa sosiaalisista tai terveydellisistä syistä lyhyempää työaikaa. Ja tässä työaikalain säännöksessä niin tarkoituksena on aina tilapäinen järjestely ja se edellyttää sopimusta. Työnantajalla on taas velvollisuus pyrkiä järjestämään saada tämä työntekijän toive toteutumaan. Ja laissa ei ole erityisiä tai listattu minkä tyyppisiä nämä tilanteet nyt kaikki voisi olla, mutta tässä on nyt mainittu muutama esimerkki. Sairaan läheisen hoito tai oman sairauden hoito tai opiskelu saattaa olla tilanne syy tähän tai sitten työperiodin lasku. Tämän lisäksi niin tuossa näkyy vielä pari opintovapaa ja osa-aikalisään perustuva osa-aikatyö, mutta mä luulen, että me tänään jätetään maininnan varaan ja siirrytään tuohon. Katsotaan vielä lyhyesti yhteistoimintavelvoitteet. YT-lain nämä säännökset, jotka liittyy osa-aikaisiin. Nämä oikeastaan Hanna mainitsi jo aikaisemmin. Nämä sekä selvitysvelvollisuus osa-aikaisten määrästä, joka on tosiaan annettava henkilöstöryhmän edustajalle pyynnöstä 4. vuosittain. Ja sitten henkilöstösuunnitelman osalta siellä on käytävä ilmi osa-aikaisten määrä sekä tämän osa-aikaisten käytön periaatteet. Ja tosiaan näin tulee vuosittain keskusteltavaksi. Ja tämän lisäksi niin on sitten yhteistoimintalain
8. luvussa niin on sitten osa-aikaistamista ja lomautusta, niihin liittyvät säännökset koskien näitä yhteistoimintamenettelyä. Muuten mä ajattelin, että tänään tämän verran osa-aikaisista ja siirryttäisiin seuraavaksi tähän itse vuokratyöhön, jos teille sopii. Ollaanko me valmiita siirtymään siihen? Silloin vuokratyön osalta niin mä ajattelin ensin puhua lyhyesti itse vuokratyön käsitteestä, mitä sillä tarkoitetaan, vähän työntekijän asemasta sekä näistä työnantajan velvoitteiden jakautumisesta tämän vuokrayrityksen ja käyttäjäyrityksen välillä. Koska aihe on laaja, niin tosiaan me saadaan keskittyä näihin muutamaan kohtaan. Ja silloin ensimmäiseksi, jos katsotaan itse vuokratyötä, mitä se on. Meillä on siinä 3 tahoa kokonaisuudessa, jossa työntekijän ja vuokrayrityksen välillä on työsuhde. Eli vuokratyössähän on kyse siitä, että vuokrayritys niin se antaa yhden tai useamman työntekijän tai käyttäjäyrityksen käyttöön korvausta vastaan. Eli nämä työntekijät on vuokrayrityksen palveluksessa. Vuokrayritys on heidän työnantajansa, vaikka itse työ tehdään käyttäjäyrityksessä. Ja tämä vaatii tietysti työntekijän suostumuksen siihen, että he tekevät työnsä käyttäjäyrityksessä eikä työnantajan luona. Käyttäjäyrityksen ja vuokrayrityksen välillä on sitten sopimussuhde, joka on nyt sitten, onko siinä asiakassopimus, liikesopimus, vuokrasopimus, miksi sitä nimitetään, mutta sopimussuhde, joka määrittelee tämän heidän keskinäiset oikeudet ja velvollisuudet. Sen sijaan työntekijän ja käyttäjäyrityksen välillä siellä ei ole sopimussuhdetta, vaan heidän yhteytensä liittyy tähän työn tekemiseen ja käyttäjäyritykselle siirtyy tämä työn johto- ja valvontaoikeudet sen myötä, että työ tehdään heillä. Ja myöskin työn teettämiseen yleensä liittyvät oikeudet ja järjestelyt kuuluu käyttäjäyritykselle. Sen myötä, että tässä työntekijän ja käyttäjäyrityksen välillä ei ole mitään sopimussuhdetta, niin riippuen tietysti mitä työtä tämä työntekijä tekee, niin esimerkiksi salassapitovelvollisuus on seikka, jota kannattaa miettiä, että jos hän tekee töitä ja saa paljon arvokasta herkkää tietoa, niin voi olla hyvinkin perusteltua hoitaa tämä salassapito sitoumus kuntoon niin, että käyttäjäyrityksen ja työntekijän välillä on tehty erillinen salassapitositoumus. Ja kaikkinensa tämä työntekijä tulee käytännössä osaksi tämän käyttäjäyrityksen organisaatiota ja työskentelee siellä. Tässä on listattu vähän lakeja, jotka on oleellisia, kun mietitään vuokratyötä. Ja käsitellään noista useimpaa. Ja työehtosopimusten osalta niin niissä on yleensä tai saattaa olla rajoituksia siitä, että missä yhteydessä, missä määrin on mahdollisuutta käyttää vuokratyötä. Samoin kuin tuossa keskusjärjestösopimuksessa voi olla, tai tässä SAK ja TT tai nykyisen EK:n keskusjärjestösopimuksessa esimerkiksi, niin vuokratyön käyttö on rajattu ruuhkahuippujen tasaamiseen.